Sisältövaroitus sisältää kuvauksia väkivaltaisista ja raaoista teoista. Kirves Koljonen, Suomen viimeinen teloitettu siviili. Toivo Harald Koljonen syntyi 12. joulukuuta vuonna 1910 Lahdessa. Hänen isänsä toimi rautateillä lämmittäjänä ja yleni konemestariksi. Mies oli kuitenkin viinaan menevä ja joutui usein vaihtamaan työpaikkansa epärehellisten toimiensa tähden. Äiti Iida työskenteli palvelijattarina ja puutarhoissa. Lapsia heille syntyi yhteensä 5, kaikki poikia ja Toivo oli perheen esikoinen. Vanhempien liitto päättyi lopulta asumuseron kautta avioeroon. Työnteko piti tuolloin aloittaa jo nuorena ja 12-vuotiaana Toivo oli Pesulan juoksupoikana. Hän majaili milloin missäkin erossa perheestään. 15-vuotiaana Toivo pääsi koristemaalauksen oppiin. Potentiaalia hänessä ilmeisesti oli, sillä hän pääsi kansallismaalari ja professori Akseli Kallenkallelan oppiin. Toivo ei kuitenkaan jäänyt oppipojaksi, vaan lähti Nurmijärvelle maatöihin isäntien palkolliseksi ja välillä hän työskenteli kaupungissa rakennuksilla. Viinanmakuun Toivo pääsi ennen 20 vuoden ikää. Moitittavasta ja rikollisesta käytöksestä alkoi kertyä merkintöjä. Ennen vankilapakoja ja raakoja murhia oli Koljonen jo taparikollinen ja syyllistynyt ainakin kerran naisen pahoinpitelyyn, josta ei osoittanut minkäänlaisia tunnontuskia. Toivo Koljonen tuomittiin vuonna 1941 törkeistä varkauksista ja ampuma-aserikoksesta 4 vuodeksi ja 10 kuukaudeksi kuritushuoneelle. Ensin hän istui tuomiotaan Riihimäen keskusvankilassa, mutta sai siirron Huittisten varavankilaan. Pakoa Koljonen alkoi suunnittelemaan viimeistään tammikuussa vuonna 1943, tuolloin hän puhui asiasta 2 muulle vangille. Maaliskuun 15. päivä Koljonen oli vankilan metsätyömaalla, josta hän pakeni. Mikään ei ennakoinut Koljosen tulevaa murhatyötä, eikä häntä siten osattu pitää vaarallisena. Pakopäivän iltana Koljonen pyrki sisälle pieneen mökkiin, jossa asunut leskimummo kuitenkin äkkäsi miehen olevan vankikarkuri ja sai vedettyä oven kiinni tämän edestä. Tapahtuneen jälkeen mummo lähti tekemään hälytystä pellon toisessa päässä asuvalle vartioesimiehelle. Koljonen oli vienyt mummon puuvaijasta leveäteräisen kirveen, mutta tämä huomattiin vasta seuraavana aamuna. Koljonen päätyi harvaan asuttuun Karhiniemen kylään. Mies piileskeli soisessa maastossa, kunnes maaliskuun 16. päivän illalla osui pienelle Harjun maatilalle, jossa hakaset asuivat. Isännän ja emännän lisäksi talossa asuivat lapset tieltään 17, 11 ja 6 vuotta. Perheen vanhin poika oli rintamalla. Koljonen koputti pirtin ikkunaan ja pyysi saada puhua isännän kanssa. Isännältä tämä pyysi leipää taikka yösijaa maksua vastaan. Kuten leskimummo aiemmin, myös Hakasen isäntä tajusi Koljosen vankikarkuriksi ja ajoi tämän pois. Allitytär juoksi naapuriin ilmoittamaan tapahtuneesta ja naapurista soitettiin poliisille. Yötä vasten ei kuitenkaan ketään paikalle lähetetty. Aikaisin seuraavana aamuna Koljonen palasi Harjun tilalle kirves mukanaan. Talon emäntä sekä tytär Alli olivat nousseet jo aamutoimiin. Koljonen meni talon sisälle, kohtasi vastaheränneen isännän ja otti tältä hengen kirvellään iskien. Emäntä tuli hätiin ja isokokoisena saikin taisteltua hetken Koljosta vastaan, mutta Koljosen 20 kirveeniskua koituivat hänenkin surmaksi. Tämän jälkeen Koljonen suuntasi navetan karjakeittiön, jossa surmasi Allin. Mies palasi takaisin taloon ja surmasi kirveellään sänkyihinsä pienet lapset. Uhriksi joutui vielä naapurin keski-ikäinen Anna, joka tuli paikalle selvittämään, miksi Hakasten maitotoimitus ei ollut sovitussa paikassa sovittuun aikaan. Murhamies vei talosta vaatteita sekä pyörän, jolla hän jatkoi pakomatkaansa. Koljosen onnistui saada autokyytejäkin, joiden avulla hän pääsi Tampereelle asti. Siellä hän lyöttäytyi erään puutyömiehen seuraan ja he päätyivät Valkeakoskelle. Pakomatka kesti lähes 2 viikkoa. Maaliskuun 25. päivä sotilaskarkuria etsinyt poliisin ja suojeluskuntalaisten partio osui sattumalta mökkiin, jossa Koljonen majaili. Konstaapeli tajusi löytäneensä murhaajan ja Koljonen pidätettiin. Uhrien hautajaiset pidettiin 4. huhtikuuta. Paikkana oli Huittisten keskiaikainen kirkko. Koko Karhiniemen kylä oli paikalla ja väkeä oli tullut Huittisten lähipitäjistäkin. Saattajia arvioitiin olevan paikalla noin 4000 henkeä. Suru kosketti koko maakuntaa.
Koljonen sai jokaisesta murhasta erikseen kuoleman rangaistuksen, jonka mahdollisti käynnissä ollut sotatila. Tuomittu ammuttiin Maarian Kärsämän ampumaradalla lokakuussa 1943.